Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Ali. No moro. Mä sain tän Vesselin tuota somesta kiinni ja me ollaan Facebook-kavereita. Joo. Ja me ollaan ennenkin nähty joskus tuolla maailman turuilla ja meillä on nyt täällä vieraana semmoinen legendaarinen linnanjätkä, nykyinen siviili, Reka Hammar, tervetuloa. Kiitos. Mitä sulle kuuluu? Ihan samalla sillä että hyvää oikeastaan. Niin. Sä koirien kaulukoilet ja... No se on, ei meillä sillä ole muuta enää koirien kanssa tehdä lenkkiä ja pitkin metsää. Just. No. Tuolla on se, jos mä asun, niin siellä on vähän hiljaisempaa metsää. Ja joo. Siellä on kiva paahtaa ja kuunnella susien ulvontaa. Moni ei varmaan, vanhempi kansa ehkä muistaa, mutta sulla on tavallaan kytkös tähän Estonia-lauttaankin, eikö ole? Mm, mikä meni pohjaan. Niin, sehän oli aikaisemmalta nimeltään Viking Salli. Joo. Ja siellähän se aikanaan sulla kävi se huono juttu, että sait elinkautta. Joo. Niin tätä Monika ei varmaan ymmärrä, että se tosi pahan on ne lautta. Nimittäin mullakin on siihen yhteys. Mä olin siellä Viking Sallilla aikanaan luokkaretkellä ja mä sammuin sinne käytävälle. Joku varasti mun bootsit, kun mä veräsin kuin varpaita paleli. Okei. Okay. Huono laiva. Kyllä. Mutta me nähtiin kai ekan kerran, olisiko ollut Sörkässä sitten joskus 90-luvulla? Tässä on 90-luvun alussa. Joo. Kyllä. Keke pyysi pitämään susta huolta. Ai jaa, okei okay, joo. Pidit se huolta. Pidihän se tavallaan, joo. Mä sekoilin siellä. Niin. Se käveli sentin askelilla ruokalla, niin me piti minä ja Essi, Ojasen Essi, niin me piti katsoa, että sä pääset sinne rauhassa menemään. Okei, okay. Lääkitys oli silloin. Kun... Milloin se keke pyysi meitä vaan siihen. Joo. Me hoidettiin nyt hommat. Miten se teidän lento... Että sä pääsi rauhassa sinne menemään. Miten se teidän lento... Keuli. Reka, miten se teidän lentopallopeli meni sitten tuon tiehaaran kanssa, kun tämä tuli kentälle vai? Mä en sitä muista, mutta toi tuli late tuli kentälle ja... Sitten se otti se pallo ja potkasi se pallo siviili. Muille. Pallo lähti siviiliin. Niin, se potkasi se pallo siviiliin. Ja tiehara oli niin, kävi niin saatanan kuumana. Mua kun naurutta niin perkele. Se oli jotenkin niin hauska tilanne. Joo. Kyllä mä sen muistan, mutta en muista, mikä se syy on. Mulla oli Sörkässä kova sählyjoukkue aikanaan. Meitä oli vaan 3. Toi Rami ja Reijo, Reka puolisti ja mä sain yksin hyökätä. Kukaan ei uskaltanut hyökätä meidän päätöön, kun Rekalla oli semmoinen metalliputkella jatkettu maila. Ja jos tulit meidän maalin eteen, niin tuli kylkiä luiden väliin heti. Okay. Se oli se maila, niin ne aika tosiaan sähkömailla, ne on onttoja. Niin. Jatkettu pajalta mulle siinä putkeseen ja mä ajattelin putkeseen mailan sisään, varsin sisään ja sitten kiinni. Niin on eikäpä puhtia. Lämärit lähti niin saatalasti. Sitten oli hyvä, että poikittaa sinne, niin se sattui. No, sitten tuli vähän nyrkkitappeluita siinä aina. Se oli sitä aikaa. Joo, nykyään se on vähän isimpää toi. No. Ne on lokeroituneet talot, enää ei pääse kato niin kuin oikein sille isommalla ryhmällä liikkumaan. Mä olin siellä silloin 2000. Mä pääsin sieltä siviiliin. 14. Kun ne heitti riksusta, mutta siellä serkkää. Niin. Niin. Mä pääsin sieltä sitten siviiliin. No, okei. Okay. Niin oli vähän muuttunut se selkkää. Mennätkö Lusian vielä? Mä tein aina näin. Koputat puuta? Joo. Koska semmoisia ihmisiä on, mitkä käy päälle. Kato, en mä piti karkuuka lähteä. Niinpä, joo. No. Niin sitten mä en pääse karkuuka, kun vähän nykyään mä saan, nykyään ei voi enää ottaa edes mitään harjoituksia, eikä mitään kuin paikat tuohon ajan. Ja sitten tuo keuhkoahtava tauti tuli. Niin, tupakoinnista. Joo. Vieläksä poltat? Mä opetin yli vuosi sitten. No hyvä, hyvä. Mm. Joo. Siis mun ääni on tämmöinen, kun mä joudun käyttää lääkettä. Niin, sitä, mikä se on. Kortisoni. Joo. Reka, juteltiin tuossa ennen tätä äänitystä, niin sä sanoit, että sä oot lapsesta saakka rukoilu. Tämä hengellinen ohjelma, niin kerro vähän sulta, mistä se on kumpua ja onko se, isä äiti uskovaisi? Ei, kun mä oon lastenkodin kasvatti ja lastenkodissa rukoiltiin ihan pennusta asti, niin sitten se on jotenkin jäänyt sillä lailla. Mm. Ja mä oon vielä rukoillut niin kuin tähän päivään asti.
aina iltarukous. Ja välipäivisikin tuolla metsässä. Oliko sä ihan pienestä asti jossain lastenkodissa, että sulla ei, niinku, joo. Ei semmoista niin sanotusti normaali perhettä sitten ollut? Joo, ei mulla ikinä. Joo. Siitä se lähti siitä se ura niin kuin, että vinoon kasvamaan sieltä nuorista? En mä tiedä. Mikä sä koet sen asian? No suoraanhan se tavallaan on mennyt, mutta... Niin. En mä osaa sanoa, oma vika varmaan, oma valinta varmaan. Niin. Mä tykkäsin semmoista elämää. Mä kävin kyllä treenaamassa, mä kävin painimassa ja siinäkin nyrkkelemässä ihan pienenä. Joo. Mutta ei ne kiinnostanut, vaan kaikki muut asiat niin kiinnostivat. Se oli se rikollinen, joo, varastaminen ja tämmöinen. Oliko sulla jotain esikuvia siinä rikollismaailmassa silloin? Ei ollut, ei mulla ole koskaan ollut esikuvia. Sä oot lähtenyt niin ihan itse tekemään. Ei, mä oon aina ollut sinne vähän oman tien kulkija sillä. Latellahan oli lusu. No mä treenasin se, että kun mulla on lusukas, kun se oli sinne karate, niin Tanska Seiki ja Alkvist lusukas, me treenattiin vanhan serkän pohjoisen, niin vessassa treenattiin kungfua aina. No. Aikoina, 74. No, mä kyllä muistan. 74-75. Muistan, että lusukin oli kova niin kuin käsistä ja jaloista, ja reka on kanssa semmoinen, että kehotan niin kuin nuoriso olemaan kokeilematta. Ei, niin. Ne tulee tuolta kulmistakin etsimään, että täytyy päästä kokeilemaan. Okay. Meinaan vaan, kun sanotaan, että saa nakkiorsa syödä omalla vuorolla, niin sitä mä vaan niin kuin tarkoitin. Okei, okay, mennään. Oletko lukenut Raamattua koskaan? Mä olen lukenut edistyksessä tai rundissa lukenut. Okei, okay, oliko se niin kuin vaan... Niin kuin ajanvietettä vai ihan asiaa? Se oli sekä että ajanvietettä ja asiaa. Asia oli aika paljon, joo. No koit sä mitään, että sieltä saata? Jäikö jotain mieleen? Jäi, että väkivaltainen kirja oli. Niin. Jos tapetaan ihmisiä niin perkeleesti. Kyllä se totta on. Niin. Mitäs kuitenkin siellä löytyy, Jeesus sanoi, että löytyy, ei saisi tappaa? Joo, kyllä se niin puhutteli sillä aikoina, joo. Kyllä, mutta sitten se vaan... En mä tiedä, ei, en mä saa sanoa, mutta ei mä sitä mitenkään hyljeksi. Mä tykkäsin lukea se. Otetaan psalmi 107, sehän on se legendaarinen, mikä on tämmöinen vangeille psalmi, jos on näissä asioissa ollut. Älä vaan pyydä, mä oon lukeva, mulla ei ole rilleä mukana. Ei, kyllä mä voin lukea tämän. Otetaan psalmi 107 ja 10. He istuivat pimeydessä ja synkeydessä vangittuina kurjuuteen ja rautoihin, koska olivat niskoitelleet Jumalan käskyjä vastaan ja katsoneet halvaksi korkeimman neuvon. Hän masensi heidän sydämensä kärsimyksellä. He sortuivat eikä ollut auttajaa, mutta hädässään he huusivat Herraa ja hän pelasti heidän ahdistuksistaan. Tässä aika lyhykäisyydessä, kun joutuu linnaan ja on vaikeita ja muuta, ja sitten siellä tullaan uskoon, mennään ja sitten Jumala alkaa auttamaan. Latehan on hyvä ja minäkin siitä esimerkiksi. Mä tulin kyllä siviilissä uskoon, mutta Lauri on niin kuin vankilassa tullut uskoon. Mitä tämä sulle kertoo tämä paikka? Mikä? Tämä just, tämä mistä puhuttiin. Late. Niin, tai tämä yleensä tämä paikka. Kävitkö sä tai siellä tilaisuuksissa, kun sä olit linnassa? Kävin, mutta se oli ajankulua. Sä et ottanut niin kuin... Ei, mutta nyt mun se, että mä kävin tässä siviilissä, mä kävin kerran vuodessa kirkossa, se oli joulupäivä kirkossa. Mä pyrin aina menemään. Okei. Okay. Mä olin viime joulun, mutta sitä edessä ei ollut, kun se oli se korona. Ja mulla ei ollut koronapassia, okay, että olisi päässyt. Etkä sä oot tapakristitty. Niin. Reka on tapakristitty. Niin, tapakristitty. Semmoinen, joka käy joululla ja pääsee niin kirkossa. Etukäteen määritellyt, niin, milloin mennään. Niin, voi olla, jos se on. Kun on luterilainen. Kyllä mä uskon Jumala ei siinä mitään. Hyvä. Miten sulla on? En mä sää pelkästään sanoa tai häpeä sanoa. No niinpä. Me ollaan noita vankilapappeja aina kannustettu, että niitä ei saa lopettaa. Mitäs mieltä sä oot vankilan hengellisestä työstä ja papeista? No on tärkeää siellä mun mielestä. Mm. Kuinka sä rankkaisit heidät niin kuin asteikolla 0-10? Siinä kategoriassa vai? Niin, yleensä vankilatyöntekijä. Ykkönen. Pappi ykköneksi. Joo, sitä mieltä mekin varmaan. Niin, kato, kun se on, pappihan on ainoa, kelle voi jutella, sillä on vankilan velvollisuus. Joo, Serkas oli hyvä pappi. Mikä Huima. Se, joo, Huima oli hyvä. Sen kanssa voisi pyyä ihan henkilökohtaisista asioista. Joo. Se sanoi aina sen huoneessa, että kaikki mitä sanoit, se jää tähän näin. Mm. Sittenkin mulla on tällainen, mutta hän otti kellarista sinne juttelemaan.
No. Auttoiko se mitään, kun se kaitoi? Autto, se puhui rauhallisesti ja kannusti ja sillä lailla. Ja sitten rukoilee ja kaikki tällaista. Mm. Otsareka Turusta päin alun perin kotosi? Mä oon syntynyt Turussa. Niin, kun mun on se TPS-vammas, kun mä mietin. Se kannustaa Tepsiä. Onko Tepsi vielä kovaa? Ei se sillä, mitä se olisi ollut, mutta kyllä niin, mutta sulle? Joo, mutta ei se ole silloin, joo, kyllä mä sitä, totta kai mä kannatan, mutta ei se ole sillä lailla tärkeä, mitä se on ollut niin, kyllä. Ihan fanaattisesti paitapäin ja melkein näin. Tuttu tänne Ilves tai joku tämmöinen, mennään katsomaan sitä. Tätä ei se enää sellaista. Joo, okei. Eikä mä enää lähdetkä siihen. Niinpä. Niin, lapsillista. Kyllä. Vai sellaista. Mutta ei mekään uskottu, toi oli linnassa ja luultiin taas hiviles kaikki tyypit, niin ei me uskottu, että Latio, että se voi olla rooli, että se pääsee äkkiä ulos. Me jätkin kanssa, että se on hyvä, että se tulee äkkiä tänne porukoihin. No mitä sitten mietit, että kun mä tunnustan kaksi juttua, sä tuli tavallaan lisää tuomiota, niin... Miltä se kuulosti sun korviin, kun Late meni tunnustamaan näin? Ei, se on oma juttu. Ei sitkätä, enkä mä välittänyt. Mitä se mulle voi kuulua, jos tunnustaa omat jutut? Mutta ette sitten mennyt kattoon Latea tuonne linnaan ja sitten huomasitte, että on se oikeasti uskossa. Kyllä me huomattiin. Mutta ei me uskota ennen kuin ihan kunnon näytöt. Onko nyt näytöt? Nyt on näytöt, joo. Tätä osa vieläkin luulee, että se on Kotkan kaupungin teatterista karannut. Se näyttelee 16 vuotta. Ei kyllä nyt uskota, nyt on näytöt kyllä. Tämä on siis kuulijoille tiedossa. Joo, ainahan sitä epäillä pitää kyseenalaistaa. Sehän on kaiken niin alku ja juuri, että ei ihan purematta niellä. Mutta nythän se täytyy niellä pureskella tai purematta. Niin. Se pitää paikkansa. Ei sitä ketään uskonut täällä. Niin. Kaikki sun entiset kaverit. Joo. Oltiin viime vuonna niin Viron vankiloita kiellettiin vaimon kanssa. Niin. Siellä oli virolaisia, jotka oli ollut monen samaan aikaan linnassa, niin ne sanoivat, että nyt he uskoivat, että silloin luulivat, että he pellelet 10 vuotta sitten. Joo. Tämä oli kaikki. Kyllä. No, mutta mitäs, oletko sinä mitään kouluja ikinä käynyt? Mulla on kansakoulu, sitten on toi kansalaiskoulu, sitten on ammattikoulu vähän aikaa. Okei, onko mitään varsinaista ammattia ollut? Mä kävin Merimäessä ammattikouluun. Joo. Oliko se merillä? Suomen Joutsenella. Siellähän noin tatuoinnit varmaan tuli. Ei, joku linnasta. Se on hieno semmoinen. Yksi on täällä on siinä alastu tissi näyttävä M, mitä mä en tuu näyttämään, kun Suomen rumimmat tatuoinnit. Niin siinä on joku viiri, niin se lukee Sailor. Niin se on hakattu Puolassa. Okei. Okay. Ei muista. Okei, sulla on tämmöisiä juttuja. Mäkin olen eniten töitä tehnyt linnassa, mä oon ollut, että Sörkän keittiöllä oli siellä tiskissä. Ja tiedätkö, nykyään se on mennyt ihan hulluksi se toiminta, kun leijonakeittiöiden hoitaa kaikki, vangit ei enää tee ruokaa eikä mitään. Ei, silloin meillä oli oma pöytä. Essi ja kumppanit oli ruokas, niin tai keittiössä ne toivat omat lihapulot, omat pyttipannut ja paistetut kananmunat. Toiko vartijat pihviä koskaan? Ylimääräistä. Toi. Pihviä? Niin. Filettä? Niin. Ja sitten oli kateellista lopulta. Kyllä, me avulla syötiin sisäfilettäkin. Kato, kun... Meillä oli oma pöytä. Siinä oli pomona varaa keke. On se ollut. Sisäfilettä vedettiin. Paremmat ruuat kuin siinä hitalla. Illalla yössä niin vedettiin viinoa. Koskenkorva ja viskiä ja kaikkea. Oli kiva aika. Mutta meni kädet ristiin silti iltarukkuun. Joo, totta kai. Se on ihan selvä. Periksi ei anneta. Ei, me siitä ei tingitä. Ei pysty tulemaan paha olo, ellei sitten kiitä tästä päivästä. Niinpä. Oletko saanut rukousvastauksia? Oletko kokenut Jumalan varjellut sinut? Joskus 70-luvulla Kakolassa. Mä en saanut unta niin ollenkaan. Oli paha olo ja mitä minkä takia. En mä ajatellut siinä, että mikä vittu, kun mä en saa unta. Sitten kun mä rukoilin siinä, niin sitten tuli yhtäkkiä hyvä olo. Sen mä muistan aina.
Joo. Jumala vastasi sulle. Se niin, vaati sen tollain kanssa. Sipä saa silläkin untaa. Ei mun tarvinnut elää sillä lailla. Oliko sulla mitään lääkityksiä linnassa? Ei. Ei mun koskaan. Sä oot aina vetänyt selvinpäin. Selvinpäin, joo. Joo, mullahan on psyykelääkitys. Kirja silloin tällöin. Niin. Mullahan on psyykelääkitys ollut monta kymmentä vuotta kohta. Mm. Mä en saa muuten nukuttua. Lähtee tossa luistaa. Saat se vielä? Syön, joo. Okay. Kato, lauerma määräsi mulle, että mun ei tarvitse mennä sitten hoitoon. En mä oot tarvinnut. Joo. Mä oon vaan sitä mieltä. No, vähän mä muistan, että törkäs, että olisi huumeita, olisi joskus mennyt silloin vähäsen, mutta tämä lääkärimäärää me ei mennyt. Eipä, aika harvoin silloin, kerran vuodessa kai. Mennään tähän nuorisoon nykypolveen, hei. Mitä sä näet tämän levoton nuoriso? Perkele, joku. Mihin me ollaan matkalla? Päivi, Ruotsin malli. Onko? Oh. Onko mitään tehtävissä enää, vai onko se niin kuin lähtenyt? Jos mä olisin joku päättäjä ja poliisi, mä ottaisin kovaa tuotteen käyttöön. Et hetikin? Ei se pelkästään puhumalla auta. Jos mä olisin, niin kovat tuotteet vaan käyttöön. Laitokseen? Pennusta asti. Mm. Se on nähty, että ei mikään muu auta. Mm. Puhun noille, ei ne mitään auta. Oletko käynyt ojentaa nuoria koskaan? Oletko puhunut niille? Kerran, kun mä sain puhusta. Ihan tosi. No et sä nyt vaan. Se oli somali. Mä sanoin, että sä oot paljon vielä vanhempana kuin Kakula. Se oli siinä alle 15-vuotiaan. Niin. Mä pyysin puhuttelun, että mikä se luulet olevas. Se ei mikään, mä kerron vaan kokemuksesta. Mä käännyin lähden koirin kanssa huutoon, niin yhtäkkiä kuului, takki lepäsi, se tunsi, niin se oli lyönyt mun puukolla. No, alle 15 vuotta, mitä mä siinä voin tehdä? No niin. Kotta näin. Otit sä sille vihanen? Mä otin sen peitsen pois. Mutta mitä se oikein pelleille pelkällä? Niin. Katsotaan poliisissa, niin rasisti, neekeripiha ja kaikkea tällaista, oikeasti. Ei se lyö puukolla. Joo, ei se viilsi takit halki. Mä käännyin näin. Yes. Kaikkea sekin on saanut kokea. Ei mene sanomaan mitään ikinä, pitääkö. Eihän nykynuoriso, ei ne pidä ketään minä, eikä ne tiedä kuka on Reka ja kuka on Late ja kuka on kukakin. Ei pidä ketään minä. Se on ihan sama ketä siinä on. Niin, kyllä. Mikä sulla on tulevaas? Joo. Haluatko turpaa? Okei, joo, selvä. Se 10 vuotta sanoo. Vittu, me hakataan sut. Ei siinä mitään voi tehdä. No eipä juuri. Mutta kyllä se, mä näkisin, niinku, että se arvot on hukassa. Että niinku, vaikka Rekakin on kovan tie jo nuoresta asti kulkenut, mutta siihen aikaan niin semmoiset erikoistapaukset laitettiin laitokseen sitten. Ja sitten siitä tuli sitten, mitä tuli, mutta niinku, joku tolkku piti olla. Mm. Nykyään, kato, kun ne on älynyt noi nuoret, että alle 15-vuotiaat ei saa kakkua. Mutta kun ne ei ymmärrä, että se tulevaisuus menee siinäkin pilalle, kun tulee nämä korvaukset ja kaikki tulee maksettavaksi. Mm. Kun ne tulee täysi-ikäiseksi, ne ihmettelee, kun ei ne saa mitään osamaksulla, mutta kun ne on möhlännyt jo kaikki alle 15-vuotiaana. On se semmoista. Pitäisi se linnankin, kun se tulee nuorisuun, niin on pelisäädöt heti lähtöön. Niin. Niin kuriaikana se, että kun alussa oli kovat, hyvät pelisäännöt, niin siitä ei niin laistettu ollenkaan, ei ollut varaa laistaa. Niin. Nykyään sitä vaan pelataan pleikkaria. Joo, ja ei kuunnella mitään. Linnoja pitäisi saada paljon kovemmat tuotteet. Joo. Sitten pitäisi myös katsoa, että on semmoista henkilökohtaista. Pampulla on monesti henkilökohtaista. Niin. Olitko sä silmätikku vankiloissa? Ei mä oikein. Esimerkiksi sen Kakolan jutun takia, niin tuliko susta vihattu mies, kun menit ampumaan vartijaa? Joo, totta kai. Sait sä tuntea sen nahoissa sitä? Kerro jotain siitä, mitä ne puhuu. Mä kerron kirjassa sen. Niin siinä kirjassa sen. Mutta kirjalle mä kerron siinä. Mutta eikö se ollut vähän vahinko? Mä kerroin aseesta, mitä edelleen vankiloissa on puhdattuna seinä. Mä voin senkin sanoa. Ja huisee. Ja mites mä näin sinut tekan kerran Sörkässä joskus sen Kakolan paon jälkeen. Sä olit siellä lännessä eristyksessä pari-kolme vuotta. Joo. Mä näin, kun sua vietiin siinä pamppujen kanssa. Silloin mä näin sinut tekan kerran. 88 taisi olla silloin.
Sä olet just jäänyt kiinni. Joo, 8. Sä jäät Ruotsissa kiinni 8. Joo, 8.9, kun mut tuotiin. Joo, silloin, joo kyllä. Joo. Silloin mä näin sut ekan kerran. Mm. Joo. Eli ne otti sut silmätiikuksi, vinoiliksi ne koko ajan? Joo, ne provosoi silloin. Olisiko ne halunnut, että sä olisit hirttänyt itsesi? Ne toi silloin, joo, toi oli hyvä pointti. Mä olin ulkoilussa edistyksen aikaa, niin sitten tuli sitten tota selliä takaisin, laittoi ovetikin ja aplolukot ja kaikki. Ja mä menin sänkyyn vähän lepi, oli vetänyt jos penkkiä, niin menin sänkyyn niin leputtaa. Ihmettelin, kun se oli moukuna, niin siellä oli tehty hirttoköysi. Valmiin. Joo, valmis. Ihan oikeaoppinen tämä näin. No. Mä katsoin, niin oho, oliko Risen tarra edes siinä? Ei. Siihen aikaan oli vaho. Vaho oli. Joo, ne oli pamput laittanut sellainen sinne. Sitten se meni sanomaan, se yksi pamppu, sinne vanhaliiton pamppu, niin en mä sano nimeä, niin se meni sanomaan ihan väärät sanat. Se, kun meni ulkoon, niin se, että vielä tuo hammarin leuka taipuu. Siitä tuli joku sen potku takaraivoon. Okei, katsotaan. Niinpä. Sitten se meni siihen, joo, sitten se meni, että se nousikin ylöspäin. Sillä kun ihmettelee pari vuoden päästä, ei toi mitään, toi ihan taivu. Joo, niin katso, ei toi taivu millään. No mä tiedän aika monenlaisia linnan. Se oli väärät sanat, että kato, vielä se taipuu. Ne lähti haastaa sun. Joo, että vielä taipuu leukaan, siis siinä tuli, ei taipu ikinä. Ei tässä asiassa, ei taivu. Se oli hyvä potku, mä tarvitsin sitä. Onko se legenda se, että sä oot ollut joskus Kakolan kierroksella ja ne on puhunut ihan puuta heinän siitä sun jutusta? Sä oot ojentanut sitä opasta. Joo, pitää paikkansa, joo. Joo. Miten se opas otti? Olin kierros tehty, niin sitten jäätin siihen portin, että missä oli ne, siis oli aina ammuta jäljet siitä portista. Niin se opas sanoi, että tämä oli kuin hammarin portti tämä näin. Niin sitten mä kuuntelin, siinä oli paljon porukkaa sitä. Mä kuuntelin siinä, sit saa voi puhumaan kaiken maailmassa, että miten se on mennyt heidän mielestään. Sitten se, että tehtiin kun sotatilaa tuonne toispuun jokkeen. Mikä se sanotaan? Konflikti. Että liikekannallepano Turussa. Niin sitten tämmöistä kaikkea. Se valehteli koko aika siinä mun mielestä. Niin. Sitten mä yhtäkkiä sanoin siihen näin, että hei opas, että mä tiedän tästä asiasta niin totuuden, mikä se oli. No jos ei tiedä sitä totuuden, niin te voitte sitten kertoa. Mä oon se kaveri, jos mistä puhut. Niin niillä kaikki loksahti suu auki. No sait se kertoa se totuuden. Sain. Menikö se oppaalle kanssa nauhalle vai? Ei mennyt. Se oli, että hän tiedä, mitä hän tekisi. Niin se oli suu auki siinä. Ja vältteli ja kaikkea tällaista. Ei sun tarvita ihan rauheasti, että mä vaan korjasin. Ex-criminals. Luokseni illan suussa, olin väsynyt päivästä siitä. Ja he puhuivat kauniisti minustakin, eikä sekään vielä riitä. Minun nimeni mainittiin siinä usein, kun he kertoivat kautta rantain. Nyt on edessä suuri mahdollisuus, ja he poistuivat lahjansa antain. He tulivat luokseni silloin, kun ystäväin oli luotani poissa. Ja he kertoivat hänestä paljonkin tarinoita vieraita, joissa hänen kerrottiin nauraen pilkanneen, kun olin tappiolla ja yksin. Ja minä nöyrä, heikko ja nuhteeton, uskoin sydämen tykytyksin. 30 hopea rahaa, ja minä myin. Jo kalleimpani 30 hopea rahaa ja kohtasin jo voittajani.
luokseni aamuisin, kun olin vielä unessa melkein. Ja he kysyivät nimen ja numeron ja esiintyivät tietävän elkein. Ja he kysyivät, uskoinko tosiaan siihen, kuinka tein ja toimin. Ja he kutoivat verkkonsa ympärillein epäilyksen langoin ja loimin. 30 hopea rahaa ja minä myin jo kalleimpani. 30 hopea rahaa. Kohtasin jo voittajan. 30 hopea rahaa ja minä myin jo kalleimpani. 30 hopea rahaa ja kohtasin jo voittajani. Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Hammarin reka täällä Late Joo. ja Alin kanssa, legendaarinen Rosvo. 80-luvulla oli se sun hallintakausi. Mutta oli... reka, eikö sä ennen sitä elinkautistakin, niin eikö sä ihan, olit sä linnassa ollut vissiin ennenkin? Ja, joo, ja tota... 70 vai 69 Keravalla. Jouduitko sä jo ihan nuorena sitten? Joo. Joo, 5-16 vuotta. Joo. Joo. Kyllä. Ja asuitko sä stadissa sitten niihin aikoihin vai? Mä olin Turussa, mä pyörin täällä. Okei, joo. Sitten mä asuin 70-luvulla ja 60-luvulla ihan niin kuin vuosarissa vähän aikaa, koulutin koiria siellä. Joo. Mutta otetaan tähän psalmi 23, maailman tunnetuin psalmi. Onko sulle tuttu? Ei. Paimen psalmi. Herra on minun paimeni, niin ei minulta mitään puutu. Viheriäiselle niitylle hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetten tyköhän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauasi minua lohduttavat. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmiä eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitsevuotavainen. Sula, hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Tässä on niin tämmöinen kaunis kuva Jeesuksesta, kun me seurataan häntä. Ennenhän me oltiin niin kuin saatanan perässä. Mä oon tämän kuullut. Joo. Mm. Niin mitä se tuo sulle tämä kuva? Minkälaisen Jumalan kuvan tämä sulle antaa? Se tuo sellaisen vahvan, mikä hallitsee kaiken. Ja että hyvä paimen. Sellainen, että sä et pysty valehtelemaan. Sun on pakko olla siinä kohtaa niin oma itsesi ja rehellinen itselleen ja sille Jumalalle. Mm. Sellaisen. Ja huolehtiva. No. Niin. Niin, ja kun nämä vanhan liiton äijät, nämä on vähän eri kaliberia kuin nämä nykykonnat, kun näin niin kuin puhu leikilläkään skeidaa. Just kun tuossa, kun rekankin tunnen, niin että inhoa yli kaikkea, että jos joku valehtelee, että vasikoi tai valehtelee, niin se on jotenkin sitä vaan ei tehdä. Se olisi niin kuin hyvä ottaa lähtökohdassa ihan normaalisen kielämässä. En mä nyt vasikointi nyt kuuluu tuonne rikollismaailmaan, mutta niin normaalisesti se valehtelu, että siitähän voi seurata vaikka mitä hankaluuksia puolin ja toisin, että kun puhutaan, niin puhuttaisiin aina totta, että se olisi hyvä semmoinen lähtökohta. Mm-hmm. Se on näin, että jos olet vasikoidu, kato, niin sinä joudut linnossa ja sinut tiedetään, että olet vasikoidu, että sinä voi pyöriä enää normaalisti kerroksella, niin. Siis kunnon kerroksella, mä tarkoitan niin. Vaikka jenkin kerroksella. Sitten kun olet siviili, jos olet vasikka, sinä olet heti menemään jollekin kulmien taakse piiloja tällä. Mutta ellei, että sinä vasikkaa, sinä että joo, en ole vasikka, mitään, että sinä voit kävellä stadissa tai mistä aina nenä pystyisi, sen asian johdosta. Olen kyllä rauhassa, en ole ketään vasikoinut, enkä tule vasikoimaankaan. En ole ikinä vasikoinut omien eikä vieraita. Voi sanoa vierattaa, kun poliisi en ole vasikoinut poliisia eikä pamppuja ikinä. Eikä tietysti, ja omia tyyppejä, ei ikinä. No nyt kysytään sitten, kun olet paikan päällä. Joo, se riippuu. Että mitä mä kysyn? Ja se riippuu siitä, että koska olet viimeksi ollut humalassa? No niin, nyt oli tiukka. Muistatko? Ei, 3 vuotta sitten.
uuden vuoden aattona. No niin. No. Oliko se uuden vuoden päätös, joka on pitänyt tähän saakka? Ei se ole, en tarvitse mitään päätöstä. Mutta sä et doka enää. En mä otan kirkasta. Aihe. Mä annan kaljaa, voi pari 30 vuodessa ottaa kaljaa. Mutta et sä päihteitä ei käytä enää ollenkaan. Ei mä tarvitse. Sä et tarvitse röökiä. Ei. Nyt alkaa olla niin kuin esikuvana jo tälle yhteiskunnalle. Päihteetön ja savuton. En mä tarvi mitään enää. No se on hyvä. Mutta vedit sä ennen viinaa ja röökiä koko ajan? Joo, vedin. Viina ei sovi ollenkaan. Sitten alkoi tapahtumaan. Aika jumittava. Mitä se alkoi tapahtumaan sitten? Aika jumittava kaikki. Mut jos mä oon käännissä, tuli mieleen. Vanhat jutut. Joo, niin mä olin se linjatkin kanssa, hörön kanssa me juodaan. Ja tuli mieleen, muistatko mitä sä teit siellä? Joo. Ja sen jo tähän näin, niin jotain tämmöistä. Ja sit kaivetaan vähän terää esiin. Joo, sit joo. Mut on se hyvä porukka, niin takana on hyvä porukka, niin ottaa. Niin, lopetetaan, että lähtee, otetaan kuristus. Niskalukke. Just joo, niin. Lopettakaa sinä ja Reka lopettaa. Ettekä juona yhtään. Kyllä. Tämmöistä. Joo. Kerran Reka menes käydä mun päälle Sörkässä. Älä. No, mikä oli syy? Ei se muista itse, mutta se katto pahasti, mutta ei se tehnyt mitään. Mä olin siinä nurmikolla, kato makailin, mä olin vähän siellä hullu fiiliksistä asiaa. Reka käveli Tepsin paita päällä sellainen leveällä asennolla ympyrää. Mm-hmm. Mä huusin, että onko Aurajoki kuivunut, kun silakatu nousi rannalle? Eikö tämmöinen huumori mene läpi? Se pysähtyi ja katsoi pitkään, mutta ei tehnyt mitään. Ei, mutta se oli silloin, kun mä olin vähän Tepsin kanssa fanaattinen. Oliko sulla siellä, pidit sä oikein, oliko sulla Tepsin lippukin Tepsin siellä? Tepsin paita oli ja lippu oli se. Oli. Mitäs huusko HIFK-fanit siellä takaisin, stadilaiset? Se oli ikuista kinaa aina vähän. Älä, ei mennyt kuitenkaan nyrkkiottelussa. Kyllä muutama kerran meni nyrkkiä. Älä, ai siellä oli ne kovimmat matit. Me sovittiin vessassa sillä, että lyöllä otetaan niinku kiinni paidassa, sitten siihen tuli sinne hyvä jätkä, joku Pajalan tyylinen jätkä, tuli siihen ja sanoi, että valvojaksi, että se ei käytä mitään aseita, eikä mitään, otetaan kiinni NHL-tappelu, että kiinni lyödään, aletaan lyömään naama. Niin, joo. Tällä. Joo. Vähän niin kuin olisi luistunut. Joo. Ja siis sit meni ohi sit se paha olo. Sai vähän iskuja taulu. Mäkin olen nyrkkeillyt vähän kilpaa, niin. Kun sitten siinä kyllä rauhoittuu, niin. Kun vähän heilua. Joo. Tuosta rauhasta tuli mieleen. Hyvä. Niin ja tuosta mulla tuli kato mieleen tämä, kun ihmisillä on paineita, niin sitähän tämä nuorison paha olokin kertoo. Mm. Niin kuin mäkin olen tuossa ekassa kirjassa muistaakseni, vaan nyt tässä tulevassa toisessa, niin sitä, että nuorisolle, että jos on hirveä hinku lyödä ja toimia ja riehua, niin menkää salille. Joo. Painimaan, judoa, mitä näitä on, ja nyrkkeilee, niin siinä saa lyödä niin paljon kuin haluaa. Joo, saa, ja rauhoittuu varmasti. Joo. Mä sanoin sama tuolla somaleille. Niin. Ja missä se menee tuonne Hämeentiellä vaikka, niin. Sinne voi ottaa yhteyttä. Joka paikassa on noita vapauttelupaikkoja ja kehiä tai niinku säkkejä. Ja jos haluaa tapella, niin sieltä löytyy aina joku, ketä lähtee mieleen sitä kehää. Mennään vielä vähän siihen asiaan. Mä ainakin tykkäsin sen vanhempana ottaa päähän. No niin. Hei, Reka, kadutko mitään elämässä? Kadutko mitä olet tehnyt elämässä? Väärät valinnat. Nyt olisi oikeat valinnat. Millä lailla sä oot miettinyt niitä asioita? Oletko sä joutunut itkenyt tai katunut oikein kunnolla niitä? En mä itkenyt ole, kun en mä yhtä mennä itkeä, kun ei siinä mitään mahda. Kyllä mä niin onko sulla ainajaisia? Surullinen vähän oot ehkä. Joo, siinä että olisi pitänyt opiskella ja käydä koulut niin kunnolla ja joo. Siinä on oikeat valinnat. Olisi pitänyt jatkaa sitä urheilua, mitä eikö tykkää. Vankila antanut mitään sulle työkaluja? Ei. Oliko se sulle vaan niin kuin meno päälle? Joo, ei. Se kuriaikana, 70-luku oli kuriaika vielä, niin silloin vedettiin vaan kaverit vespalaksi, nemputa ja sombuta. Mitä manrakseja ja tällaisia vedettiin. Niin, että siellä ei ollut mitään tämmöistä. Ei, ja tehtiin pihalla kellokauppa ja palattiin Anderspallo. Ei ollut mitään. No ei se mitenkään hyödyttänyt. Ei, ja sitten kun mentiin huoltovirtiolla jotain kysymään, niin ei saa mitään apua. Miten sä oletko lähtenyt Sörkästä tai Riksusta, niin mitä sulla on ollut, kun sä oot kävellyt ulos siviili? Muovikassi vai? Ja pakko säästää. Oliko siinäkaan? Joo. Oliko sulla asuntoa? Ei. Oliko sulla mitään?
asuntoihin pääsi kriminaalihuoltoon, mutta en mä mennyt. Mihin sä sitten, mitä sä teit ensimmäisenä päivinä, kun menit siviiliin? Eli känni. Viinaa? Joo. No sitten alkoi tapahtua. Joo. No olit se silmätikku poliisille koko ajan? Kyllä ne aina urmotti. Reka kuitenkin taas osallisena. Sinne, aina osallisena? Joo, niin. Ne tuli aina sanoa, että sä oot kuitenkin osallettu mukaan, saatan sinäkin. Hei, tässä tulee tämä suomalainen sanalasku, että ketä kerran keksitään, sitä aina epäillään. Mm-hmm. Niin. Olit sä Klinu Loikkasen kanssa mitä tekemisissä? Riihmän aikaan. Ei, ihan normaalisti treenattiin tällä, mutta ei mitään se kummaa. Mites hänen uskoon tulo vaikutti? Ei mitenkään. Olitko iloinen siitä? Ei, mukaan mä uskonut. Niin, mutta sä et meinaa usko sitäkään. Ei, pitää olla näytettäkään. Mutta sehän piti hyvin. Ei, joo, mutta en mä usko, kun se oli linnassa. Okei, okay. Mutta siviilissä? Tätä mä vasta, lateen mä vasta uskon. Okei. Okay. Mä katsoin, sä tiedät, että linnassa tai kehittyy toi ihmetuntemus hyväksi. Mä näen silmissä, millainen ihminen on. Sen takia mä olin mukana aina noissa NPK-aikana, niin me oltiin enkeleitä ja pandiroksia ja lähti, kun tehtiin rauhansopimuksessa aikoinaan, niin mä olin mukana sen takia, että mä näen silmistä, ketkä tuli niin valehtelemaan sinne ja ketkä ei. Mutta siinä kohtaa kaikki puhuu niin totta. Se oli valheen paljastin. No, kyllä se näkee silmistä ihan oikeasti, millainen ihminen on. Mites enkä mä ainut. Joo. Kaikki hörjät sanoo samaa, mutta ne ei ne vaan tule tänne sanomaan sitä. Mä nyt tulen sanomaan se. Me ollaan kuitenkin tämmöistä hengellistä ohjelmaa tehdään tietysti, niin se, että oletko miettinyt iankaikkista elämää, kun Raamattu sanoi, joka uskoo minuun, niin elää ikuisesti, sanoi Jeesus. Oletko ajatellut, että kun aika jättää, että missä sä vietät iankaikkista? No, mä olen 20 elämää, eikä kuollutkaan. Kerropa niistä jotain. No silloin se oli se, että kun mä hukuin, niin mä olin 10 minuuttia Aurajoen pohjassa. Älä. Joo, mutta pelasettiin siitä. Sitten toinen kerta oli Kakulassa 80-luvulla. 80-luvun alussa, niin soin vahingossa 50 vesparaksia. Ne oli mennyt niin muruseksi. Mä otin 50 vesparaksia, niin mun paikat petti. Mä itse muistan mitä. Se oli yöllä mä olin kaatunut, niin piikkiposti oli, silloin oli vielä toi vanhat nämä vetokellot. Niin piikkiposti oli kuullut ääni, että joku kaatui, niin sit mä olin pelastunut siinä. Oliko siellä joku näky tai koitko jotain taivasasioita siinä? Siellä oli silloin toinen kerta, sit kun mulla oli kaikki sammu täältä ja tämä. Kaikki sammu, ne sanoi sen jälkeenpäin, ne käski mun muistella tuon sairaan, mitä sillä matkalla oli. Niin kun, mä sanoin, että se putki, mistä puhutte, se pitää niin paikkaas. Oliko siellä valoa päässä? Joo, siellä oli valoa. Sitten oli matkan varrella sun kaikki omaisia ja tällaisia, ketkä on kuollut. Ne oli siellä matkan varrella. Sitten tuli sinun olo, kun sä lähestyt sitä valkoista täplää, niin sä pyrit sinne koko aikaa. Mä en päässyt sinne millään. Joku alkoi vetää mua takaisin, kun mä otin päähän. Mä huusin sen kovaa, että en mä halua. Silloin tuli se, just ne oli virvoittanut. Niin, ja elvytti sua. Joo, se oli siinä kohtaa. Mä pyrin sinne koviin, niin kun en mä päässyt sinne millään. Mä otin päähän. Syyt yhtäkkiä. Heräsit. Niin. Hei, tästä vielä kuulijoille, kun varsinkaan nuorempi polvi ei tiedä, mikä on vesparaksi. Se on siis tämmöinen voimakas keskushermostoon vaikuttava lääke. Oli aikanaan linnansperin. Mä vielä muistan ekalla kakoilla. Paripituraatti. Joo, mä kokeilin kanssa niitä. Niitä sanottiin ristipäiksi, kun siinä oli semmoinen risti. Ja se oli kova pilleri. Ja niillä käytiin kauppaa vielä 80-luvulla linnassa. Nythän niitä ei vissi enää saa mistään. Joo, niin eli sulla on tämmöinen hengellinen raju kokemus. Että niin kuin, ajattelit sä, että sä haluaisit sinne valoon? Kyllä. Ei tarvitse ajatella. Mä pyrin sinne. Siinä näytettiin se unesta sillä lailla, että voi kädet tässä. Mä menin itse sinne, koitin päästä sinne. Näin tällainen. Mutta en mä päässyt. Joku alkoi vetämään takaisin mua. Ja mua otti päähän se. Mutta nyt mä kysyin siitä. Joo, kaikki mun omaiset. Siitä, että ikuinen elämä, niin onko sulla oikeasti ollut tämmöistä, ajatteletko koskaan sitä, että mihin me lähdetään tämän maailman loppuun tämän aikaan? Joo, silloin en mä enää ajattele, kun mä tiedän, että se on varmaan toi. Mä tiedän, että se on sinne, että sinne mäkin olisin päässyt. Niin ja sehän on niin, mä allekirjoitat sen, että se on Jeesuksen kautta. Joo, allekirjoitan.
Tämä on kuulijoille. Joo, sä esitit johdattelevan kysymyksen. Minä esitän evankelista. Hei, mun on pakko kertoa totuus. Ei siinä muuta mahdollisuutta mun mielestä. En mä näe muuta mahdollisuutta tässä kohtaa, jos on kuollut. Niin. Jeesus on tietotus ja elämä. Niin. Mennäänkö me näillä? Mennään. Just näin. Ali laittaa sanoja suuhun. Kyllä sunkin pitää, kun sä oot evankelista miehiä. Mä kerken ensin. Ei, mutta kun sä sanoja suuhun, niin mä sanon, että jes. Noniin. Mä allekirjoitan sanat suuhun. Me ollaan samassa hengessä. Kyllä, kyllä mä kiistän. Lateille kanssa pitää alkaa. Kyllä mä jäädän kulmataksessa ja katsotaan vähän sitä. Se on kova jätkä vielä, älä viitti. Se on lähes taas kisoihin. Ei vielä. Latehan lähes kisoihin taas. Joo, voimaa nostaa. Jaksaa voimaa nostaa. Se on hieno homma oikeasti. Mä näen näistä katoa, että tämä maasta. Eilen viimeksi meni. Paljon meni. 180 tein sarjaa vai? Onko kaikki polvet kunnossa? On, kumma kyllä. Mä katkesin jännet tuosta pari vuotta sitten, mutta muuten on pysynyt kunnossa. Vittu. Aika hyvin. Mulla on mulla jo 8 SM-mitaliakin. Pari tarvokisat on käynyt. Mä kuulun jostain. Ja nyt mennään vappuna Luxemburgin EM-kisoihin taas. Se on kova juttu. Sua kattoon ja sä oot 2 kertaa Aurajoen pohjasta selvinnyt hengissä Vesparaksista ja varmaan kymmenistä tiukoista tilannesta, niin allekirjoitat sen, että Jumala on sallinut sun elää. Allekirjoitan. Niin kuin mäkin lasken, että tämä ei matemaattisesti voi olla totta, että sä elät. Ei. Ja sä oot noin hyvässä kunnossa. Mä uskon myös siihen, että jos ampuu 20 metrin päästä, niin miten ampuu ohi vielä? Niin ne ampuu ohi siinä. Tämä on tämä Uutolan koirahaka juttu. Niin. Illalla. Ampuuko tahalla ohi? Mitä luulet? Oliko siinä tarkoitus tappaa sut? Oli, koska mä tiedän, että se on niistä aika selkeä perintähommista. Niin. Niin se tuli tehty pahampi homma se Väselissä. Niin se jätkä, se porukka haluaa kuitata. Niin. Päättyykö se siihen? Joo, ei ole sen jälkeen mä rupesin kantaa, tai oli mun silloinkin aina pistoon, se on jotenkin jäänyt entisestä elämästä, niin kun se auto meni sitä Uutolasta pikkutietä poispäin, niin mä ampusin 3 kertaa, mä koitin niin ampua se päähän, niin kuin sitä kaveri, sitä kuskia, ei siinä kohtaa aina ajattele, kato, mä osun pelteihin kyllä siihen autoon. Mutta siellä jatka matkaa. Sitten mä olin sinne Opelin, sinne vanha Opelin. En mä saanut kiinni sitä, lähdin juoksemaan omalle autolle. En mä saanut kiinni sitä. Jos ei Opelin olisi, niin Ford olisi maailman huonoin auto. niin. Se on kyllä näin. Metro-autossa sammutti just videossa. Tuossa oli hyvä, tai mikä se oli nyt se, mitä sellainen, mä oon katsonut, mutta sellainen visio on mukana siinä Top Gear Finland-ohjelmassa. Ja siinä se oli... Fordin Sierralla. Se oli naureskellut, kun Jari Litmanen pelasi Mestariliigan finaalissa jalkapalloa ja Opel Corsa. Joo, mutta oli se kuitenkin tämmöinen GSI Super. Niin joo, kuitenkin. Yksi raha on kato. Niin. Mutta kato, kun Ajaksilla oli Opelin kanssa yhteistyötä. Ja niin. No on semmoinen näppärä siellä. Jos mä pelasin Mestariliigan finaalissa, en mä kyllä Opelilla ajaa. Se olisi Mersu. S-Mersu pitäisi olla. Joo, just S-Mersu. Iso Mersu, joo. Onko sulla viranomaisten kanssa välit nykyään kunnossa? Poliisit on jättänyt sitä rauhaa. Rekalle on niille mitään asiaa? En mä tiedä, kai ne seurata, mutta kun on jo muutaman kerran kysynyt, mitä menee, niin en mä edes kato. Älä. Joo, siinä kerran pitäisi katsoa sun paperi, mutta en mä katso, mä jatkoin matka, niin vaan sanoisi takaisin haussa teiseristä. Joo, ne meitti ottaa teiseristä, niin tuossa on paperit. Ei mulla mitään asiaa kato niillä. Joo. Niin, mutta ne on jättänyt sut kuitenkin, ettei perässä. Joo, kyllä. Urvaile. Ei näillä, kyllä alussa, NPK-aikana, jatkuvasti. Missä sun liivit muuten on? Ne meni silloin vaihto, kun NPK ja nämä jengit, me yhdistettiin siihen UB. Onko ne fyysisesti jossakin vielä? Tallella. Joo, eli kytät on niitä hävittänyt. Niin. Kun jos he tekivät joku rynnäkö, kuulijat etenkin joku rynnäkö Tuusula leirin, niin jos ne hävittävät kaikki sen, niin en tiedä.
Aivan. Mä arvasin, että missä mun alkuperäiset NPK oli vittu. Joo. Poliisin museossa. Mä laihotin sinne. No, ihan oikea paikka. Joskus on näyttely järjestäytyneestä rikollisuudesta. Mulla on Brotherhood-livit olemassa vielä. Joo. Mun piti laittaa päälle. Älä laita, kun se tulee putkaallinen vankilta. Niistä ei saa pitää edes niitä enää. Siihen pitää väliä, mutta ei mulla ole mitään pahaa sanoa, että mä voin pitää ihan hyvin kesällä UB-paitaa tai MPK-paitaa päällä. Okei. Okay. Vaate tykkää. No. Siihen tulee lisämerkki Jeesus, eikö? Joo, vaikka. Jos et ajatu linnan sen takia jää samaa, mä siitä vaan kuitenkin, mä kannan ylpeydellä sitä aikaa. Mm. Ei mulla mitään pahaa sanottavaa. Mm. Onko sulla vielä hyvät välit kaikkiin vanhoihin jengikavereihin? Totta kai, ne on hyviä tyyppejä. Soittelette sitten koskaan? Mä en tule toisten kanssa oikein, siviilien kanssa toimeen oikein. Niin. Ja oikeasti, en mä tule toimeen, jos se kumma siistää. Täällä eri säädöt täällä siviilissä kuin vankilla. Joo. Joo. Mm. Niin mä tykkään ruvetaan mun hörhöjen kanssa jutella. Ja. No. Pitäisikö meidän paljastaa nyt, että susta on tulossa kirja? Sä meinaat kertoa kaiken. Joo. Semmoisen, mitä saa ääneen sanoa. On sitä aika paljon. Mä kerron aika paljon. Okei. Okay. Lapsuudesta. No. Sitten tulee, onko kova prosessi ollut käydä läpi sitä? Se on, mulla on vasta sopimusta näin taskussa. Mutta se vaatii henkistä kanttia alkaa käymään läpi. Vai oletko miettinyt sitä? Mä oon miettinyt, mitä mä sanon ja kyllä mä sanon aika paljon. Mikä sen nimeksi tulee sen kirjan? En mä tiedä, se on ihan oikein, mikä tämä nimi nyt on? Lahtonen. Lahtonen ja tämä toinen, niin se on ihan niitä. Joo. Ja saa itse päättää. Ei mitään. Pidetään vaikka uusi ohjelma juokse sitten tehdä. Lapsi. Hei, juokse villi lapsi kauemmaksi. Niin. Tai moottoritio on kuuma. Niin, just joo. Reka Hammar. Kiitos Andreas Reka Hammar mielenkiintoista haastattelusta, siunausta kaikille videon katsojille. Meillä on nykyään videoilminen myös näin. Joo, mä huomasin, että kamerat on aika päivä. Joo, meillä on automaattikamera. Joo, me ollaan siirretty uuteen aikakauteen. Mä näen kamerat aina. Mutta hei, onneksi sä äsken allekirjoitit sen, että Jeesus on tie, totuus, elämä. Kyllä. Tiedätkö, mikä tämän ohjelman tärkeä juttu? No. Ihminen antaa elämänsä Kristuksen. Okei, mutta mä en mä siihen mä niinku pysty lähteä vielä. Mä uskon kyllä, mutta ei sun nyt tarvii. Mutta me annetaan kuulijoille, katselijoille. En mä tykkää, että liikaa tulee sillä lailla. Joo. Mm. Niin. No niin, sinä, joka on tänään tämän ohjelman kuullut. Mä uskon kyllä. Joo. Mutta sinä, joka on tänään kuunnellut tätä ohjelmaa ja katsonut, niin me annetaan tänään sinulle mahdollisuus tulla uskoon. Se on hyvin yksinkertaista. Rukoilet mun perässä ja minä julistan synnit anteeksi ja saat syntyä uudesti ylhäältä. Näin se helppoa se on. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinulle, tahdon syntini anteeksi, puhdista minut kaikista rikoksestani ja anna minun syntyä uudesti ylhäältä. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän mun perässään Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rauhan ilon ja otetaan hiekkasäkit pois harteilta. Ole siunattu. On Rekalla latel tähän loppuun vielä jotain. Right on. Yeah. Right on. Okei. Okei. Moi. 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 Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. Maailma tarvitsee toivoa.